Täältä ne oikastaa. On tosiaan niin vähän aikaa, kun bussi tulee. Ei välttämättä ihdet vaan kiertoreittiin. Tässä on tällainen kätevä, missä voi mennä. Missä näköjään muukki on ihan mennyt. Tietysti sieltä tulee heti auto. Joudutaan tän reunaa menee. Kylläpäs niin, ne tulee niitä autoja. Joudutaan tää reunas menee. Joo, ei tässä tule yhtikäs mitään, että olen koko ajan ollut. Myöhäs sitä vielä tälläkin tapaa. Toivottavasti nyt jo pääsee tän välimatkan niin saatanasta. Nyt ollaan hississä ensimmäiset Mennään nostaa 10 euroa päästään kotiin. Nyt on matkalippu loppuviin sovelluksesta, niin tarvitsi 10 nostaa. Ettei tarvi kaupakassaa pyytää ja näin. Mennään sitten hakemaan tai valmistaa. Saa nopeasti tänään. Tässä sitten reissu hiukan kestää enää. Katsotaan vähän isojen poikien juomia ja näin. Saa illallisia vähän hampurilaisia pitkästä aikaa, mutta nyt vielä mekistä. Noin. Heikkanen. Joo.